seks pakattiin aukeata ja hyppyjä, hyppyyhdistelmiä. Eli sarja tulee koostua tuplavoltista, kierteestä, eteen ja taakse volteista, kuin myös tämmöisestä danskasta hyppypyyhdistelmästä. Voltit tietenkin tuomari haluaa nähdä tulevan paikkaan alas ja hypyt spagaatit aukeavan nopeasti spagaattiin asti. Thank you.
Virallisessa kilpailussa tulee myös löytyä aika ja linja tuomareita. Heidätkin voisit esitellä seuraavaksi. Hypystä meillä löytyy linjatuomarina Janina Soimaniemi, Nojapuilta Jane Kotilainen, Huomilla Kaisla Vuorenmaa ja Permannolta löytyy kaksi aikaa linjatuomaria Sanna-Mari Lähteen. Thank you.
Anni. Seuraavana kuusi sisäänmarssi, voimistelijat valmiina seuraavaksi. Thank you.
Thank you.
viimeinen suoritus suoritettu. Mikäli joku on unohtanut aurinkolasit tuonne kahvioon mustat, kovassa mustassa kotelossa, niin... From Finland, Alona Gogotova, Russia, Tiina Linna, Finland, and Laura Tuominen from Finland. Balance team, Jutta Blaines, Germany, Riitta Taipale, Finland, Pirkko Haapala from Finland, and Maria Sjöblom from Finland. And the floor judges, Lisbeth Heino, from Finland, Seidi Kauppi, also from Finland, Marika Nurmikko, also Finland, and Jenna Henttu from Finland. Also we have time and line judges, Janina Soimaniemi on Bolt, Jade Kotilainen and Ivan Fars, balance team, Kaisla Vuorenmaa, floor, Sanna-Mari Lähde and Sanna Jokinen. And now our gymnasts. From Austria, Pirjo Wolfisberg. France, Chloe Blanca-Perret. Germany, Teresa Frank. Michelle Kunz. Elisabeth Wagner, Sarah Voss, and Ayutsu, Zuri. Welcome to the competition, and especially the Turku, which has sunshine today. This is our FinGym, and we are having this competition 4 days. We started yesterday with the little girls, and we are continuing today with this international competition, and
This day is the qualification to the apparatus finals, which are kept tomorrow. And on Saturday and Sunday, we have our national line competition. In this weekend, we have totally more than 400 gymnasts making their routines. And today, we will see real quality and high performances in apparatus and with flights and with nice gymnastics. And with these words, I will open FinGym Turku 2017. The competition will continue. And now the in march for the first apparatus. Taitureisten Riina Kaleva avannut Permannon. Thank you.
Seuraavana Permannolle astelee Turun oma tyttö Helmi Murto Turun Urheiluliitosta. Muutama viikko takaperin Suomen mestaruuskisoissa Helmi sijoittuu neliottelussa toiseksi ja sai tiensä Permannon finaaliin. Thank you.
10 sekuntia on vielä jäljellä, tulla huomenna taas. Thank you.
Joanna Wallenheim. Helsingin Forssin gymnastiikkiklubista.